Eli on aloittanut syyskuun alussa THL:ssä ja reformityksikössä ylilääkärinä. Ja se syy, miksi tässä hetkessä pidän tätä esitystä liittyneen varmaan siihen, että vielä tuossa elokuussa olin Pohjois-Karjalan maakunnan valmistelutiimin jäsenenä. Ja yksi asia, mitä siellä pohdittiin, oli nimenomaan hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen kokonaisuus maakunnassa. Ja yksi aasin siltä kuvamittaristoon on myös se, että silloin kun niitä ryhdyttiin muutama vuosi sitten osana silloista palvelupakettikokonaisuushanketta pähkäilemään, niin siinä vaiheessa meillä oli noin 100 soten substanssiosaajaa Pohjois-Karjalasta koottiin, jotka ränkkäsivät silloin listattuna olleita ehdotuksia kuvamittareiksi asteikolla 0-10. Ja kyllähän se kliininen näppituntuma siellä palvelutuotannossa oli se, että aika vähän siinä setissä on sellaista, jolla voidaan oikeasti sitä arkea johtaa. Mutta nyt tämä mun puheenvuoroajatus oli juuri se, että kerronkin sitä, että eihän ne siihen arjen johtamiseen ole tarkoitettukaan. Mutta se oli semmoinen hyvä oppikoulu, että niinä vuosina, kun niitä meidän kliiniset työntekijät, ammattiryhmät laidasta laitaan arvioi, niin se auttoi ymmärtämään, mikä on järjestämisen ja tuottamisen välinen ero. Ja se on iso arvo. Se ei tule ihan itsestään, se ymmärrys. Tuossa on esityksessäni laittanut linkiksi, te olette varmaan käynyt katsomassa tietoikkunaa, ja siellä, eikö olekin aika monelle tuttu, värikoodilla näkyy erikseen värjättynä ne kuvamittaristot tuolla tietoikkunassa. Ja sekin on tietysti, tavoite on siinä se, että se vähän auttaa hahmottaa, että mitkä ovat näitä tähän mittaripakettiin kuuluvia mittareita. Pääseekö tästä miten tuohon? Kuluneempi. Se on eteenpäin, mutta tarkoitin tuota linkkiä, jos olisin avannut. Te voisi katsoa pikaisesti. Ei se avaa sitä. No, mutta teillä on, saatte tämän materiaalin, niin pääsette suoraan tuosta katsoa myöskin, mutta ne on helposti sieltä löydettävissä, mutta minusta ne värikoodit ovat ihan kivaa lisäkäyttäjille. No tässä kuvassa tämä ei ole suinkaan minun keksimä, tämä on näitä slaideja, joita pyörii sote-maakuntauudistuksessa monessakin esityksissä, mutta että tämän tarkoitushan on nyt tuoda esille, että miten nämä erilaiset mittarit asemoituu, minkälaiseen kokonaisuuteen ne liittyy. Niina puhui tuosta arviointitoiminnasta, se on täällä yhtenä kokonaisuutena. Ja me näen tämän kuvamittariston sellaisena yhtenä välineenä käydä sitä vuoropuhelua, sitä yhteistä liittymäpintaa sen toiminnan, talouden ja eri toimijoiden välillä. Ja väitän, että kyllähän tämäkin operaatio on tiivistänyt toimijoiden välejä hyvinkin paljon. Mutta sitten pitää muistaa, että meillä siellä palvelutuotannossa, siellä arjen työssä, niin on sitten ihan omat erilaiset kliinisen laadun aineistot. Ja silloin kun puhutaan kuvamittaroista tuolla maakunnissa toimijoiden kesken ja toimijoiden sisällä vielä saattaa olla hyvinkin vahvasti palvelutuotannossa toimivia työntekijöitä, niin ei ole yksi eikä kaksi kertaa, kun on kohdannut semmoisenkin, että ei näillä voi johtaa ja onpa hölmöjä mittareita tehty, niin aina pitää muistaa niin kuin tavallaan se konteksti, mihin ne asiat on tehty. No, tässä vielä ehkä omaa kokemustani siitä, miten niitä voitaisiin ja voidaan hyödyntää. Tietysti se, että ne on alun perin lähdetty kehittämään erityisesti valtakunnallisen ohjauksen tarpeet. Se on se primääritarkoitus, minkä takia niitä alun perin lähdettiin miettimään. Mutta sitten oma kokemus tuolta entisestä elämästä on ollut se, että kyllä se on parhaimmillaan kuitenkin sellainen mittaristo, joka voi toimia keskusteluavaajana, syötteenä, ilmiöiden pohdintaa. Se panee niin kuin ajattelee, että no, miltä tämä niin kuin oikeasti näyttää. Ja vielä tuohon laitoin korostetusta se, että tämä on se viesti, joka toivon teidänkin eteenpäin vievä, että se ei missään nimessä ole tarkoitettu eikä sovellukaan päivittäisjohtamisen työkaluksi.
Ja kyllä se on se strategisen johdon suunnittelun, asiantuntijuuden, koordinaattoreiden kohderyhmä. Tässä kohtaa pitää vielä sanoa Niinalle vastauksena äskeiseen. Yksi paikka, missä arviointiraportteja käytettiin Pohjois-Karjalassa, oli tänä syksynä, kun Siun soten yhtymävaltuuston strategiatyö käynnistyi, siis päivitetään strategia vuosille 19-20, niin se oli meillä yksi keskeinen aineisto, mitä meidän päättäjät alkuvaiheessa kävi läpi. Heidän kanssaan käytiin sitä aineistoa läpi. Ja miksi se oli hyvä? Se oli sen takia hyvä, että se auttaa niin kuin ohjaamaan ajatuksia sellaisiin asioihin, jotka on oikeasti kriittisiä. Hirveän helposti käy niin, että ryhdytään niin kuin, me käytän sanaa positiivisella tavalla, intoilemaan asioiden puolesta, jotka itse asiassa onkin jo niin kuin aika hyvällä tolalla, ja tekemään niiden eteen niin kuin painotuksia. Mutta tämä kuvamittaristo kautta arviointiraportit, ne tuo esille nyt niitäkin asioita, joista ei nyt hirveästi populistisesti puhuta. Et siinä mielessä oikein hyvä aineisto, ja ei meidän päättäjät ainakaan kyseenalaistanut ole sitä aineiston todellisuutta. No, sitten vielä lopuksi tässä muutama asia ihan konkreettisella tasolla. Toki hyvinvointikertomukset, hyvinvointisuunnitelmien valmistelu. Yksi keskeinen asia on myös tämmöiset alueelliset ja myöskin niin kuin alueiden yhteiset kehittämishankkeet ja niiden suunnittelu. Että on joku tietopohja, jonka pohjalta voi niin kuin lähteä arvioimaan sitä, että onko tämä meidän mututuntu kehittämistä kohde todellisuudessa sellainen, johon tarvittaisiin pistää kehittämispanoksia. Ja sitten toinen, joka on hyvin tärkeä, niin päätöksentekoprosessien valmistelussa ja tietopohjaisesta päätöksenteossa, niin kyllä ne auttaa asiaa. Mutta sitten se taito on siinä, että sitä pitää katsoa isoja kokonaisuuksia, pitää kyetä näkemään myös niitä trenditietoja ja tuntea se toimintaympäristö, että mistä se mittaristo sitten loppujen lopuksi kertoo. Eli katsoa ehkä useita asioita tai asioita eri vinkkelistä. Ja sitten tuo tietoikkunan heikkoushan on se, että siinähän ei näitä aikajanoja näy. Että Sotkanetin puolelta sitten käydään katsomassa nämä aikajanatiedot, mutta sieltähän ne sitten löytyy.